laskelmieni mukaan meidän ei tänä vuonna kannata käyttää yhtään enempää aikaa opiskelijoiden ohjaamiseen. Voimme nähdäkseni lisätä perinteistä kirjatenttien määrää. Eikö me voitais testata jotakin muuta osaamisen osoittamisen tapaa? Opiskelijoiden täytyy itse tajuta nämä asiat. Kyllä minäkin tajusin, kun olin nuori. Silloin sä oot taas kuivahtanut. Ei leikitty puhelimeen. Otapa tästä vettä. Mikä niissä puhelimen säteissä ja äpeissä on niin tärkeä? Humpuukia sanon minä! Ei paniikkia! Minä olen tulevaisuudesta. Nimeni on Elmo. Elmo Aika. Minä olen Riitta. Tässä on Arto, Henna ja Pertti. Terve teille kaikille. Ja Pertti, hyvä mies. Ota vähän vettä. Hetkinen, mikäs vuosi nyt on? 2020. Herttiset, sentään 2020. Säädin varmaan matriisikondensaattorin beta-vektoria liikaa. Mutta ehkä tämä saattaa sittenkin onnistua. Jos olen laskenut oikein, nyt on aika tehdä jotain opiskelijoiden osaamiskäsitykselle. Hetkinen. No mitäs meille tapahtuu tulevaisuudessa? Jos kerron teille liikaa teidän omasta tulevaisuudestanne, siitä seuraa aikaparadoksi ja koko universumi häviää. Ja se ei ole hyvä juttu. Uskokaa pois. Miten me voidaan auttaa opiskelijoita? Heitä täytyy tukea heidän oman osaamisensa hahmottamisessa ja hankkimisessa. Kaikella opiskelijan osaamisella on merkitystä, oli se mistä tahansa hankittua. Tästä täytyy hoksauttaa opiskelijaa. Kaikella osaamisella muka merkitystä. Tutkinnot on se todellinen osaamisen mittari. Ja tentit. Jos et osaa, niin opiskele kovemmin. Minä en ala opiskelijoita. Sori Arto, sut on pausitettu. Vau, wow, toi on catchy laite. Hei, ei jätetä Artoa pauselle. Senkin täytyy kuulla tämä. No, hyvä on. Paapomaan. Mitä? Elmo pausetti sut hetkeksi. Kuuntele nyt kiltisti. Meillä on vieras tulevaisuudesta. Aattele. No kuunnellaan. Te kaikki opettajat voitte tukea opiskelijan osaamisidentiteetin rakentumista. Mikä se osaamisidentiteetti oli? Hei, mä muistan yhdestä koulutuksesta. Se on kaikki, mitä opiskelija tietää, osaa ja on oppinut. Kyllä. Osaamisidentiteetti on myös opiskelijan käsitystä omasta osaamisesta sekä luottamusta omiin kykyihinsä. Vaikuttaa laajalta käsitteeltä. Sitä se on. Ja Arto, sinäkin olet opiskelijan uraohjaaja. Niinkö? Jokainen opettaja on uraohjaaja, halusipa tai ei. Te toimitte päivittäin opiskelijoiden kanssa ja siten vaikutatte jatkuvasti heidän oppimiseensa ja siihen, miten he käsittävät itsensä osaajina. Mä tykkään jutella opiskelijoiden kanssa. Mä kyselen vähän fiiliksiin. Mä yritän neuvoa ja joskus ohjaan opiskelijan opolle. Juuri näin, Riitta. Ottakaa kontaktia opiskelijoihin. Heitä täytyy tukea heidän oman osaamisensa pohdiskelussa. Kannustakaa jatko-opintoihin. Kokeilemaan siipiä työelämässä ja aktiiviseen toimintaan. No mitäs me tästä hyödymme? Opiskelijat eivät jää niin herkästi kellumaan. He motivoituvat opintoihin ja tunnistavat omaa osaamistaan ja vahvuuksia. Te saatte yhteyden siihen sukupolveen, joka uudistaa tulevaisuuden työelämän. Opiskelija hyödyntää tulevaisuuden työelämässä kaikkia moninaisista yhteyksistä hankkimaansa osaamista. Osaamista ei ole myöskään sidottu vain yhteen työhön tai ammattiin. Uusia urapolkuja avautuu jatkuvasti, ja työelämässä tarvittavat taidot ylittävät eri alojen väliset rajat. Vuorovaikutus- ja ryhmätyötaidot, tunneäly ja jatkuva oppiminen ovat kaikki tärkeitä. Te opettajat vaikutatte siihen, että tulevaisuuden työelämässä on osaavia, itseään ja yhteiskuntaan kehittäviä ammattilaisia. Tässä saattaa olla idea. Ihanaa, Arto, ettet heti tyrmää ajatuksia. Mutta miten tämä kaiken kertoo opiskelijoille? Mulla taisi mennä puolet ohi. Tietojeni mukaan jo tässä ajassa löytyy netistä infoa ja työkaluja. Lähetän linkit teille sähköpostiin. Kiitti tuhannesti, Elmo. Voisitko sä ottaa meidät mukaan tulevaisuuteen? Olen pahoillani, mutta se ei todellakaan käy. Asiat on tehtävä nyt, eikä tulevaisuudessa. Härtiset sentään! Olet jo myöhässä. Te opettajat, auttakaa opiskelijoita pelastamaan maailma. Moido! Voiko oli mahtava palaveri? Mä ihan voimaannuin. Missä kaikki on?
tässä tietoa myös teille katsojille. Nyt on toiminnan aika.